Hyvää huomenta. Tässä herällään juuri Raja-Joosepin maisemista ja aloitellaan kaverin kanssa tässä UKK-vaellusta täältä itärajan tuntumasta. Ja rupeaa olemaan aika kosteet ja koleet aamut. Nukuttiin tosiaan ensimmäinen yö tässä ihan sillan vieressä olevalla laavulla. Laitettiin teltat tuonne taimaksi ja saavuttiin siinä just jen hämärää ja saatiin onneksi teltat kasaan ennen kuin kunnon vesisade alkoi. Yöllä ripsotteli aika pitkälti vettä ja kuten näkyy, niin maisemakin aika märkä vielä, mutta tälle päivälle pitäisi olla onneksi vähän kuivempaa. Tai ainakin sanotaan näin, että ei pitäisi sataa. Kokkaillaan tässä aamupalat. Laitetaan sitten vähän kamaa kasaan ja lähdetään polun päälle. Oikeastaan se varsinaista suunnitelmaa meillä ei ole. Eilen tuossa mietittiin, että lähdetään Anterin mukaan kohti. Katsotaan, jos päästään sinne saunaan, mutta homma voi muuttua vielä monesti. Meillä tuli oikeastaan se ihan varma edes, mihinkä me lähdetään vaalta ennen kuin päästiin tänne Saariselle tuntumaan. Meillä oli vähän hammastunturi tuossa toisena vaihtoehtona, mutta täällä on justiin satanut ensimmäiset lumet tässä edeltävällä viikolla ja ne kerkes just sulaa tuossa eilisen päivän aikana, kun tänne ajettiin. Vähän epävarmaa tästä, että minkälaista keliä täällä rupeaa oikeasti olemaan ja sen vuoksi me tultiin sitten UKK:n puolelle. Täällä on kuitenkin vähän paremmin tätä polttopuuta ehkä saatavilla ja pääsee ehkä tupiin sitten suojaan, jos näyttää huonolta. Melko pitkä puhe tuli heti alkuun, mutta eikä me tästä päästä. Hyvä reissun alkuun. Mukava, jos lähdet messiin ja katsotaan, minkälainen retki meille kehkeytyy. Meinais olla pieniä ongelmia tuossa yön aikana, kun rupes kunnolla tulemaan vettä, niin meidän leiri meinais ruveta uimaan näiden purojen keskellä. Ja mulla itse asiassa meinikin täällä oman teltan alta ihan pikku luru tuolta kankaan ali, mutta onneksi ei tullut läpi, että sen verran hyvin pitää vielä toi pohja. Siellä ei ole edes footprinttiä alle, joten ihan ok. Sen verran märkää näkyy vieläkin olevan tää kangas, että pitää melkein purkaa tosta nyt toi ja laittaa kuivumaan, ennen kuin lähtee kävelemään. Ei tarvitse kantaa sitä ihan märkää telttaa mukaan. No, en tiedä kuinka hyvin täällä kuivuu, mutta ainakin enemmän pois. Parkkipaikalla täällä oli muutama auto meidän lisäksi ja ihmisiä ei ole nähty vielä ketään, että kaikki oli tuolla puiston puolella. Lähdetään mekin pikkuhiljaa ja katselemaan, mitä siellä on. No niin, päästiin vihdoin liikkeelle ja rippusilla ylitys ensimmäisen. Tänään on tosiaan 30. päivä syyskuuta ja ruska rupeaa olemaan kyllä hyvällä mallilla. Näyttäisi pikkuhiljaa taivas aukeavan ja kaikki kyllä oikein mallilla. Kello rupeaa olemaan semmonen 9 aamulla. Saatiin tuossa rauhakseltaan aamupalat syötyä ja lähdetään vähän tutkii, miltä täällä itäpuoli näyttää. Ei ole ikinä tullut aikaisemmin täällä puolella käytyä, joten kiva päästä näkemään.
aika iso mönkkäriura, että näyttää se ole. Sateet on jättänyt meidät tänne kivat vesiesteet väliin, mutta ei haittaa. Joo, ollaan päästy eka kilsa talle ja rupeaa pikkuhiljaa rinkkakin löytämään paikkansa selässä. Jalkoja rupeaa pikkuhiljaa hapottelemaan, mutta kuuluu asia. Meillä olisi tarkoituksena tässä nyt etsiä hetken päästä jonkinlainen polku pitäisi ilmeisesti mennä, joka päästä tuonne tunturin päälle ja oikeastaan tuolta huippujen ylitte, vaan löydetään se polku. Tarkoitus mennä siihen, mikä sen tuvan nimi oli, se joku Viertämäjärvi. Sinne tuvalle varmaan yöksi rauhalliseen tahtiin ja katsotaan mikä löytyy. Tosiaan tällä kertaa lähti messiin Matti. Matti on meikäläisen vanha lapsuuden ystävä ja kans kova vaellusmies. Enemmän paikkoja täältä Lapista kokenut kuin meikäläinen. Ruvettiin tuossa höpöttelemään, että onko syysvaellukselle suunnitelmia, kun ollaan aina tykätty vähän vaihtaa kuulumisia. Ja katseltiin sitten, että lähdetään yhdessä tällä kertaa, kun saadaan vaan aikataulut sopimaan ja miksipä se ei. Nyt sitten lähdettiin ekaa kertaa yhdessä. Ja rajavyöhykkeellä näköjään. Näköjään, joo, rajavyöhykke on vieressä. Ei kukaan vielä tullut kyselemään paperit. Onneksi jätin kaikki paperit tuonne autoon. Pitää puhua veneen. Joo, Matti voi vaikka vähän itsestänsä höpöttää ja sitten kerro vähän. Mitäs minä höpöttelisin tässä? Kerro vähän, mitä olet retkeillyt ja minkälainen vaelluskokemus löytyy. Ja... No ei, esimerkiksi sellainen kolmen vuoden kokemus, 4 vuoden tai aina tietysti pienestä pitää mettäs kulkenut, mutta nyt tuli yksi kesäloma tuossa syksyllä yhtäkkiä. Into lähti Lemmenjoella käymään sellaisella huonoin varustehin ja kovalla innolla, mutta kyllä sieltä selvittiin ja kaikki on ollut helpompaa sen jälkeen. Siitä se yleensä lähtee, kun saa sen ekan reissun tehtyä, niin sitten rupeaa tulemaan niitä kehityskohtia. Sitten kun siinä on yhtäkkiä 2 000 hakannut kamoihin kiinni rahaa, niin... Ei riitä. Ei, ja joka ei kerta riitä. Kun sä meet, niin pitää aina taas jotakin parantaa. Ei riitä. Ei. Mäkin paransin tällä kertaa nyt uuden makuualustan, kun... Toi ultralaitti kesäalusta, minkä hommasin, niin ei se oikein näillä yöpakkasilla enää maistu. Että nyt tuli uusi termaresti, joku, mitähän se oli, joku X-term, tai se on nimi. Ekan yön perusteella ainakin oli aika jeppis. Mutta mitäs tässä? Sulla oli joku reilu 20 kiloa rinnassa. Meillä on ruokaa varmaan kuukaudeksi tänne. No ei, kyllä se on ihan... Hyvät sitä on kyllä, tätä täällä varmaan kuluukin kaloria. Mulla oli joku 14 vähän ylittää kiloja repussa. Kosteita on, mutta nyt näyttää taivaskin siltä, että jopa vähän aurinkokurkkis tuolta, mutta ei innostuta liikaa. Katsellaan, löydetään se polku tuosta jostakin. Noustaan tunturiin, ihmettelee maisen, jos sitä ei löydy, niin seuraavaan tätä valtatietä täältä eteenpäin ja katsotaan minkälainen tästä sitten tulee. Hirveästi nuotiopaikkoja ei ollut ennen sitä meidän tupaa. Siinä oli yksi, joka on melkein vieressä. Niin ei varmaan notskipaikkoja ole, mutta kyllä me jotenkin tauon tynkää taas keksitään. Sitten kun lähdetään tunturiin, niin varmaan saa vähän hapotella. Koska niin tullaan sinne puiston puolelle sitten, niin. Jos sitä ennen vaikka pitää siinä. Kyllä. Mut katsotaan, mitä me löydetään.
Gronista kyllä. GoPro ei tykkää oikein kosteudesta eikä tästä kylmyydestä. Herjaa mulle akkua. Ja 44 pinnaa näyttää olevan akkua, mutta silti sanoo, että akku loppui. Sain onneksi vaihdettua toisen tilalle. Mutta tosiaan saavuttiin ahmojen tulipaikalle. Oli vähän vanhoja polttopuita ja ihmisillä on jotenkin karahkoja, niin tehtiin niistä pienet tulet. Ja katsellaan tästä vähän evästä. Matka ei ole enää hirveästi tuvallekaan. Että mitä olikohan tästä joku 30 saa tuvaa? Se suurin piirtein siihen. Joo. Suurin piirtein. Todennäköisesti jatketaan vaan tuvalle ja siinä seuraava yö. Täällä ei taas tuule yhtään. Tunturissa oli pieni viima, mutta nyt tulee taas ihan lämmin tässä touhatessa. Ruvetaan tekemään vähän ruokaa ja katsotaan sitten. Käännettiin nyt tosiaan autiotuvan puolelle ja lähdettiin risteyksestä kahvin jälkeen käppäilemään kohti tupaa. Tässä pitäisi olla semmoinen 3 kilsan patikka jäljellä ja täällä on aika paljon tällaista kosteikkoa nyt kyllä ollut. Ei se haittaa. Täällä rupeaa olemaan aika hyvää maisemaa. Täällä näkyy aika kivasti tunturit punaisena ja maaruska oikein värittää maisemaa hienosti. Mukavaa vaihtelua kyllä tuohon aamupäivän retkeen. Tähän mennessä me ollaan nähty yksi ainut henkilö tässä, joka tuli vastaan. Hän oli kiertänyt tämän ympärysreitin. Tässä oli kuulemma tullut sen verran sairasolo, että kääntyi takaisin. Ei lähtenyt enää jatkamaan Anterin mukaan. Mikäpä siinä. Muuten ei ole ketään tullut vastaan. Saa nähdä, ollaanko sitten kahdestaan tuvassa. Komealla paikalla on tupa. Tupa näyttää hiljaiselta ja tyhjältä. Vaikka ei hieno paikka meille. Kyllä me jäädään tähän yöksi ja ruvetaan vähän kuivattelemaan. Saatiin pikkuhiljaa täällä Kiertämäjärven tuvalla kamat kuivumaan ja kokkaukset käyntiin. Viriteltiin tuohon pari pyykkinarua ja laitettiin meidän teltat kuivumaan. Ne on vieläkin ihan läpimärkiä, niin jospa ne siinä tuulessa pikkasin ehtisi kuivahtaa. Tai sitten se lentää kohta tuossa tuonne jorpakkoon. Saa käydä uimassa sen tuolta. Kerkesin käydä tuossa pikkusen kastautumassa ja pesemässä enimmät hiet pois. Niin pölen taas ihan hyvä olla. Jalat tuntuu vähän, niin pitää vielä venytellä kyllä illasta. Tupaa pikkasen lämmitellä. Kyllä tulee varmaan ainakin meikäläiselle tupa yö. Aurinko sieltä yrittää pikkasen paistella pilvien takaa, mutta sen verran paksu on pilvikerros, että saa nähdä.
Oletko Matti kattanut yhtä paljon täällä on lämpötilat? En ole kyllä kattanut. Jotenkin 10 astetta olisiko suurin piirtein. 8 näyttäis puhelin justi. Joo. Siellä joku lintukin sukeltelee menemään. Parempi kalasaalis kuin meillä. Tää tässä harkitaan, että tästä pitäisi ilmeisesti jonkinlainen pätkä olla mahdollista vetästä tästä kahlauman ylittäen ja tuntureiden huippujen kautta anteriin mukaan, mutta saas nähdä. Aika kostealta näytti olevan tossa ja meillä on vielä rinkat sen verran täynnä, että suunnitellaan sitä aamulla sitten, lähdetäänkö koittaa ja etsiä jonkinlaista pätkää vai kierretäänkö vaan hienosti tuolta pyöräbaanaa pitkin. Eiköhän me mennä syömään välillä. Ja hyvää huomenna Kiertämäjärveltä. Saatiin aamupalahommat toimitettua tossa ja rinkat just nostetaan selkään. Katsotaas kello. Kello näyttää 8.17 ja jatketaan matka anterin mukaan kohti. Yritettiin tossa vähän plänäillä tosiaan eilen sitä, että mentäis huippujen kautta, mutta vähän sadepilvet näyttäis tosta tulevan ehkä niskaan, niin todennäköisesti jatketaan tästä nyt kuitenkin mönkkäripolkuun. Katsotaan nyt mitä me keksitään välistä, mutta lähdetään käppäilemään. Yö nukuttiin tällä kertaa ihan ok. Vähän mä kyllä pyörin siinä, mutta ei niinku kylmällu yhtään. Haki vähän asentoa ehkä enemmänkin toi, että puutuu kädet jotenkin tossa ilmapatjan päällä kun pyörii. Ei oikein niinku sujuvaa unta tullut, mutta levännyt olla kuitenkin. Mukavan lämmin oli, vaikka täällä aika vilponen tuuli nyt yön aikana alkanut, mutta tästä on ihan mukava jatkaa. Mites Matti sai nukuttua? No ihan ok, eihän siinä mitään. Ihan ok, että vähän mennäs nenä vetää tukkoon, että olisiko siellä jotain pientä sisäilmaongelmaa tuolla laitoksessa. Ihan jees. Lämmin oli. Tuli edes pussi päällä koko yötä. Joo. Pussi päässä koko yötä. Niin. Ja se tässä. Jep. Kengät on nyt kuivana ensimmäisen 30 metriä, niin kohta pääsee taas puroon uimaan. Pitäisikö meidän käydä sillä kahlaamalla kattomassa sitä? No. On se turha kiivetä kuitenkin. Päästään niin mennä sinne kahlaamalle asti. Niin, tutkitaan vähän tässä kun mennään. Se näyttää. Turha sinne tunturi vaan on kyllä mennä, jos sulla on pilvet päällä. Katsotaan. Päästiin hienolle suon ylitykselle ne kahlaamaan. Katsotaan päästäänkö tästä ylittää. Pikku jännitysmomentti. Matalaa tässä on kyllä. Katsotaan kuinka matala. Ei se ollutkaan aivan niin matala. Niin on, nyt on vähän enemmänkin vettä kuin normaalisti. Mä sanoisin, että tuolta kannasta tuolta. Kyllä tuossa niinku jäljet ihan selkeästi joku on tuosta mennyt. En mä tii. Tässä pääsee kyllä jupot.
Ruvetaan tästä pikkuhiljaa kaartamaan peurana pumaa päin kohti. Tuossa oli toinen huippu suoraan edessä, mutta katsottiin, että siinä on pieni notkelma välissä tästä, että pitäisi päästä aika lailla suoraan suuntaamaan sinne peuran ampuma päille, niin lähdetään sitä kohti. Tuosta äsken näkyi vähän tänne huipulle paremmin, niin näytti siltä, että siellä on huippu pilvessä, mutta murehditaan sitä sitten, jos sinne päästään. Saavuttiin tänne peuran ampumapäitten juurelle ja nyt ollaan tultu tuolta harjuja pitkin. Tuosta näkyy tämän päivän taivaalla aika hyvin, eli autiotuvalta lähdettiin ja tuossa oli joen ylitystä ja siitä tunturin päälle ja reunaa kävelty. Nyt löytyi tällainen sopiva puropaikka täältä, niin otetaan tästä pikku kahvipaussia. Levätään ja sen jälkeen pitää lähteä nousemaan tonne peuranampuma päälle. Vähän viileitä tuultakin meidän henki. Tästä löytyy tämmönen aika hieno vanha notskipaikka, mitä on joskus täällä hyödynnetty. Ajateltiin sen verran lainata, että kahvit tässä keitellään. Ihan mukava tämmönen suojeltu paikka täällä notkelmassa. Sitten me ruvetaan tästä keittelemään kahvia. Jatketaan sitten matkaa. Meinaa meidän vedenkettopuuhet vähän kestää, kun sen verran kylmää puravettä ja tuuli tässä vähän pyörii. Pitäis keitellä kattilan kansisi. Laittaa vähän parempi tuulisuoja, niin se saa sen. Kyllä se siitä, kohta se rupii. Matilla on tällainen kunnon hipi kahvinkeittosysteemi. Kupin päällä laitetaan vaan tommonen hieno suodatinpussi ja siihen purut vaan ja kaataa pikkuhiljaa vettä läpi. Meillä on vähän kahden vaiheen taktiikkaa tässä nyt testissä, että eilen me pistettiin purut ja kaadettiin vesi tuosta hitaasti läpi. Pitäisikö meidän nyt koittaa laittaa purut tuonne veteen? Katsotaan kummalla tulee parempaa. No, katsotaan jaksaako sotki. Missä sitten ne parhaat palat, kun mä läträsin tuon kanssa. Tällä idealla tää tosiaan toimiva näppärä systeemi. Otettiin vaan yhdet kahvit, niin en mä ruvennut sotkemaan pannua sen enempää. Ja mä saan nyt tällä kertaa piisata. Tällä kahvin voimalla pääsee tunturiin. Ja sitten tietysti kahvin kanssa pitää olla tunturissa aina vähän suklaata kylkeen. Mites lämmin kuppi maistaa? Sinihomejuustot on mukaan. Ai. Ei varmaan kotona olisi näin hyvää, se voi olla. Maistuu. Täällä voi olla vähän parempaa, kuin vähän aikaa mettässä käydä. Hierottiin valtava toimintasuunnitelma, eli me lähdetään kiertämään tästä ensin reuna ja hypätään tosta nyppylän ylitte. Seuraavan keskimmäisen nyppylän tätä reunusta kierretään tonne. Satulan ylittää toiselle puolelle. Kierretään sitten tavallaan tuolta vasemmalta puolelta, eli itäpuolelta huippua. Ja lähdetään sieltä reunuksia pitkin laskeutumaan sitten kohti Anterin mukkaa. Pitäisi pahin rakka saada vältettyä tuolla reitillä. Ja näkyy olevan huiput sen verran kuitenkin tuolla pilvissä, että ei sieltä hirveästi maisemia näe. Lähdetään vähän tutkimaan, minkälaista maisemaa me
kokemusta ja minkälainen siellä on kävellä ylipäätään. Saatiin huippu kierrettyä ympäri. Tultiin tuolta satulasta yli ja lähdettiin nyt suoraan tästä oikeastaan se, mistä sulamisvede tulee alas. Niin seurataan tuolla kaukana näkyy joki, joka laskee sitten kauemmaksi tuonne laakson pohjaa pitkin. Niin lähdetään tästä suoraan sinne. Ajateltiin aluksi, että oltaisiin kierretty tuota tuntureiden reunaa tästä rakan alapuolelta, mutta todettiin, että se tekee niin monta mutkaa tuolta ja tästä oli aika hyvä baana suoraan, niin lähdetään tästä suoraan, rupeaa sauna houkuttelemaan pikkuhiljaa ja jalat rupeaa olemaan jo sen verran kovilla tuosta rakan talsimisesta. Sitten mitähän tästä olisi, joku 5 kilsaa olisi about. Sen verran. Niin haluaa valehdella ja antaa toivoa. Elikkä 7. Tai semmoista. Tuota tosiaan suoraan eteenpäin sieltä joen vartta pitkin. Se menee jonnekin tuonne laakson pohjalle ja sitten kierretään tämän nyppyrän taakse, niin siellä pitäisi olla anterimukka sitten. Toivottavasti sauna lämpimänä. Jos ei ole, niin laitetaan aika nopeasti. Hieno auringonpaiste tuli, mutta sen jäi tuonne toiselle puolelle. Eipä täällä silti ole maisemista valittamista. Joo. On koukot. Joo. Rupia tulemaan puita vastaan. Katsotaan, minkälainen joki meidän pitää täällä ylittää. Tarkoitus olisi päästä toiselle puolelle. Tästä pitäisi lähteä sitten joku polku tuolta nurkista pois. Joo, kyllähän me nyt täältä päästään. Ei mitään ongelmaa. Ihan siistin näköinen paikka kyllä. Katsella mais. Rupes taas löytymään tällaisia sivistyksen merkkejä, eli ihmisen tekemää polkua, niin rupes taas matka taittumaan ihan eri tavalla. Tuntuu oikein mukavalta kävellä taas, kun tasaisempaa ja nopea kulkusta päättyy. Viimeisiä kilsoja ennen anterimukkaa. Rupee olemaan läpät vähän vähissä jo, mutta aina pari vielä löytyy. Aina jotain istuu. Ollaan nyt tässä pääväylällä, mikä tulee sieltä pyöräparkilta anterin mukaan tuvalle. Ja ei kyllä näytä olevan minkäänlaisia tuoreita jälkiä nyt, että saa nähdä, onko tupa tyhjä. Rupee olemaan aika pitkuja. Pitkiä kilometrejä nämä viimeiset, jotka hyvä polku kulkee, niin jalat rupeaa aivan loppuun. Siellä rupeaa
Pepe Anterin mukaan onneksi häämätti. Pepe oli tosissaan oli aika kova nälkä. Kroppa paska. Nyt vaan ruokaa ja sauna. Kyllä on kiva. Tämän takia tänne ei tullut. Ehkä näitä päiviä voisi vähän katsoa maltillisemmin. Jos huomenna sitten ruvetaan ottamaan ensin vongoja vai tahvon tuolla vai mitä. Joo. Saavuttiin tänne Anterin mukaan ja täällä oli tosiaan yksi kaveri jo meidän lisäksi ja sauna oli täällä jo puoliksi lämmin. Hän oli saunannut tuossa aikaisemmin ja mahtava kaveri kävi meille pistämässä vielä tulet perään, niin saatiin tuossa kokkaalle rauhassa ja saatiin syötyä. Sauna rupeaa olemaan nyt lämmin, joten me pusketaan saunaan saman tien. Kiitos sinne, jos katsot videot. Mahtavaa. Tsekakkaas nää maisemat. Sauna on tuolla alla. Joten jos et ole käynyt Anterin mukassa, niin lämmin suosittu. Viimeisen päälle komea mökki. Vieraskirjan tarinan mukaan tässä on ennen ollut tällainen taulu vanhasta ja joku on sen siitä vienyt ja sitä on harmiteltu, niin nyt sinne on joku rahoittanut uuden taulun ja vaan nyt saanut oman paikkansa takaisin tämän Anterin saunan seinä. Sauna on oikein hienossa kunnossa. Pieni, mutta ihan löydyt tarjoille. Tänne oli tuotu myös uudempi kiuas. Jossain kohtaa oli juttua, että pitäisi olemaan vähän huonossa kunnossa entinen kiuas. Nyt on uusittu. Erityisen hieno on tämä ovisalkasysteemi tässä. Pysyy kiinni. Hieno uimapaikka löytyy myös tästä vierestä. Tällä hetkellä vaan toi vedenpinta on niin korkea, että meinaa toi virta viedä vähän mukana. Se pyörii sen verran lujaa toi pyörätys. Tuosta menee niinku kivetys kyllä tuonne, mutta meinaa se vaan imasta virta mukana, kun kävi siinä jo uimassa. Eipä siinä sitten lähdetään dalsimaan kohti Muorekkavaara. Vissiin tosta pääsee nyt suoraa polkua vaan. Suoraan eteenpäin. Lähdemme sinne. Kahvipaussi. Joo, eikö me kippailla tuosta. Kohta se nähdään. Eikähän tuo nyt, kun se huuhtaa sitten kiehuvaa vettä vähän pyöräyttää sinne.
varistan vakaalla kädellä. Kaikki ötökät sitä mukaan. Kenen on näin hyvää kahvia tehnyt? Rupee maisema aika kivasti avautumaan tuonne itää kohti. Tuosta näkyy toi terväpäinen huippu, niin Anteri Mukka on sen tuolla itäpuolella edessä. Eilen kierrettiin tuolta Nyppylän takaa, kun tultiin sitä tuntureita pitkin. Nyt ollaan tuota solaa pitkin mutkiteltu tuolta tänne päin. Noustu justiin tuolta pohjalta, siellä oli vesistön ylitys. Noustu tätä polkua pitkin ylös. Rupee tuntumaan kyllä jaloissa. Eilisenkin vaellukset vielä, jokainen nousumetri kyllä ilmoittaa itsestänsä kivasti. Mutta ei nyt vielä paha, ei särkyä ole, mutta lihakset kyllä tuntee. Vähän olisi nousuja jäljellä. Ei uskalla kurkata tuonne taakse, kun tietää, että siellä on vielä puolet lisää. Tuolta jostakin välistä sitten kuitenkin hypätään ylittäen ja laskeudutaan sen jälkeen Anterin mukaan. Loppu suoralla. Ainakin tämä eka taivaan. Katsotaan, mitä illasta keksitään. Ehkä jotenkin muutakin kuin rötväämistä. Auringonpaisteet loppu aika hätäisen ja tuuli rupeaa viimoon. Korjata, jos on väärässä, mutta tuolla taitaa nyt olla Pirunportti ja tuolla sitten Lumikuru. Sokosti huippu on tuolla sitten. Siinä olisi vähän vielä laskettavaa ja sitten pitäisi kohta olla perillä. Siinä varmaan menee 3 vesiputousta, jos täällä on oikein kunnolla vettä. Saavuttiin justin tänne Muorekkavaaran autiotuvalle ja täällähän on komea tupa, ei ole muita paikalla. Yksi kaveri tuossa rannassa pitää notskia, mutta muuten on hiljasta. Ruvetaan tässä huoltamaan vähän kamoja, eli kengät on taas märkänä ja sukkien vaihto ja sitten vähän lisää ruokaa naamaan. Tää on oikein idyllisellä paikalla. Vähän aurinkokin meitä rupesi tuota hellimään vielä, niin mikäs tässä? Joki menee tästä hienosti vieressä. Ja siellä näkyy tunturimaisia. Mutta ruvetaan tästä vaihtaa vähän vaatetta ja ruokaa tehdä ja katsotaan sitten mitä illaksi keksi. Vähän nyt ajateltiin niin, että lähdetään aamulla ja vedetään sarvioijalle. Eli paratiisikurusta ylös ja naatiskellaan vähän tuolla tunturissa. Sen tietää, että kun sen meinaa tehdä, niin minkälainen keli silloin tulee. Mutta ei pilata mitään etukäteen, katsotaan huomenna sitten. Huomisen ongelmia. Niin on. Ja heti kun ovesta hypätään, niin saadaan mennä tästä joen ylitten. Niin. Jospa tällä kertaa mennään sitä paljaajia ja kastella kenkiä. Siinä olisi semmoinen 4 kilsaa melkein nousua tuonne ylös. Sitten se onkin laskettelua siitä sarvioista. Mä rupean olemaan päivän agenda täynnä. Kohta rupeaa taas ilta pimeä. Mitä se kertoo? Mitä? Siinä on vielä aikaa. 3:30. No on tässä nyt vielä 3 tuntia. Ei viitte hirveästi enää lähteä mitään taituroimaan, mutta nautitaan nyt illasta ja kelistä, kun kerrankin on näin hieno keli. Näette maisemien takia tänne kyllä jaksaa tulla aina uudestaan.
Laitetaan vielä vähän iltanotskille polttopuuta valmiiksi. Siinä tervasta. Ai ai, mutta hyvää tavaraa. Suorituskoe. Tässä on oikea oppinen nuotion sytytys. Miksipir. Joo, joo. Lois sekin. Ehkä ottaa sitten se oma puu. Ja sillä lähde jo hieno. Kyllä. Kyllä kannat syksyä. Aika näppärästi häpäsellä. Siinä on muuten ihan hyvän kokoinen lotski. Ja nää oli siltapalamenuksi sitten kuivattua tonnikalaa. Sitten laitetaan tuosta alin vinkkeistä loopandia sekaan. Näytetään vähän mitä tavaraa siellä on. Sinihomi juustua. Ai ai. Tällästä täällä oli. Nyt on viimeisen päälle evät. Sitten olisi vielä yhteeksi tunavit limeä tosta ja vähän black pepperiä sieltä. Jos niillä jaksaa syön nukkua. Aurinko rupeaa menee pilveen pikkuhiljaa tonne. Heti rupesi käymään vilposempi viima, kun aurinko meni vuorten taakse. Tästä vielä iltapalat ja vetäydytään mekin sitten tuonne tupaan. Sinne tuli vielä yksi pari valjakko varaustuvan puolella. Olivat tulleet tuolta Sarviojan suunnasta, mihinkä meidänkin olisi huomenna tarkoitus jatkaa, ja sanoivat, että siellä on ihan hyvä reitti tulla kyllä. Katsotaan sitten, miten meiltä luonnistuu huomenna. Se on pöytä, että olisi yhtä hieno keli kuin silloin. Sitä joutuu aina vähän tolle kaapimaan sitä tunaa siitä pihalle. Hyvän näköinen liian. Kyllä, kyllä. Maku on tärkeä. Yritin näin. Hyvää huomenta täältä Muorakkavaaralta. Kello on semmonen 7 pintaa ja heräiltiin tässä justiin. Aika lämmin yö, kun tässä kuivattiin kamaa ja yksi kaveri tuli sitten vielä iltahämärällä siitä viimeisenä saapuen ja hyppäsi tästä joen ylitte ja kengät astu täysin läpi, niin ruvettiin kuivaamaan hänelle kamoja. Oli aika lämmin, vaikka tosiaan pidettiin tuvan ovia auki siinä varmaan 1,5-2 tuntia illasta vielä, että saatiin järkevät lämpötilat päälle. Me lähdetään nyt tästä tosiaan Sarvioen suuntaan. Se tarkoittaa, että ensimmäisenä hilpastaan tuosta vesistön ylittä. Sen jälkeen suunnataan tuonne huippujen yli. Tuolta. Sieltä laskeudutaan Paratiisikoruun ja Sarviojalle. Päivä näyttää muuten oikein hienolta. Lämpötila on oikein sopiva.
että saattaa ruveta jopa aurinko paistaa, eli oikein hyvän näköinen päivä tulossa. Lähdetään tuosta rämpiin ja katsotaan mitä löydetään. Siellä se on. Pirun portti rupeaa avautua. Päästiin tänne puurajaan nousemaan. Aurinko hellii oikein mahtavasti. Näyttäisi tulevan oikein todella upea keli tänään. Kattokaa sitä maisemaa. Siitä se alkaa. Varsinainen pirunportti. Täältähän se varsinainen porttirakennelmakin löytyy. Melko jämerät kuutiot. Jonkun verran tuule. Laskeudutaan tässä justiin paratiisikurun pohjalle ja täällä on sen verran hiljaista, että täällä ei ole ketään muista. Märkää kyllä on sitäkin enemmän. Sieltä se laskee.
paratiisikulun ohitti sen veden auringon paisteeseen ja oli pakko laittaa parkki käyntiin ja ruveta kokkailemaan ruokaa. Aamupalaksi syötiin yksi pussillinen puuroa ja sille ihan hirveän pitkälle näköjään pääsi. Koska päästi puoleen väliin rinnettä, niin oli nälkä. Sen verran kyllä rokottaa energiaa tollanen nousu. Tässähän oli oikein hyvä paikka sitten pistää parkkia, ottaa pikkasen evästä väliin. Ketään ihmisiä ei ole näkynyt koko päivänä. Ilma on mitä mahtavia ja polut on tyhjä. Mitäs meillä oli tarjolla tänään? Meillä oli summitti ja siellä oli pasta carbonaraa ja sulle oli sitten jotakin tikkamasalaa. Tikkamasalat. Ne on kyllä viimeisen päälle kätsyjä siitä, että siihen ei tarvitse mitään muuta kuin vesi tosiaan pakettiin kaataa ja antaa vähän hautua sekoitella. Se on valmis ja niin se on oikeasti kyllä energiaa. Mä oon niitä vähän karsastellut hinnan vuoksi, mutta kyllä nyt täytyy sanoa, kun noita Matin pöpereitä on tossa katsellut, että kyllä niissä oma poittinsa onkin, vaikka vähän maksaa. Maksaa se sen vaivun varmaan aika näin. Kello on vasta 10.46. Meillä on ollut vähän suorittamista taas tää touhu, vaikka mukamas paljolla on taukoja pidetty ja rauhoksetta on menty, mutta ei tuolla tunturissa nyt ihan hirveästi tee mieleen kylmässä värjätellä. Tässä kun nyt aurinko paistelee ja ollaan tuvulensuojassa, niin on oikein mukava. Syödään rauhassa ja lähdetään sitten katselemaan, mitä me löydetään sieltä sarvioilta. Tai mitä keksitään. Kello on niin vähän, että tässä kerkeä vielä vaikka mitä ja mitään nousuja ei pitäisi enää oikeastaan olla tulossa. Niin katsellaan. Hyvä kuvata tälleen suoraan aurinkoon vasta. On muuten hyvä se. Ei ollut maksettu mainos. Rupee tuntumaan melkein ihmiseltä taas, kun saa kunnon pöperät naamaan. Vähän lepoa ja aurinko lämmittää. Tein tällaisia ultralight haarukan, kun tiskasin tuossa reissun alussa. Niin tuli kevennetty malli. Se chicken tikka with rice maistuu. Ei tämä nyt enää maistu miltään, kun se meni jo. Noniin. Se oli siitä. Eikä ei maistunut miltä. Läkäystä. Ei maistunut, ei kerinyt maistaa. Hoho. Pikku päiväunat voisi tässä vielä vetää sitä. Lounasta onko pidetty takaisin alaspäin. Tuli historia ensimmäinen kaveri, joka tunnisti meikäläisen kanavalla täältä. Terveisiä sinne, jos katsot. En huomannut kysyä nimeä, mutta oli hieno tavat. Nyt jatketaan Sarviojan suuntaan. Lähdetään katselemaan, onko tuvalla porukkaa ja minkälainen paikka meille löytyy.
siis Arviojalle. Näyttää siltä, että ollaan taas kahdestaan se yö ainakin tässä kohtaa. Reissun päällä kerittiin syömään, mutta kahvit pitää ottaa uudelleen. Täällä on aika paljon remonttia tehty. Autiotupa ja varaustupa on vaihtunut puolia keskenään. Uutta vessaa on tullut. Laittaa nyt kahvit ensin ja suunnitellaan sitten lisää. Päästiin tässä tänne Sarvioen autiotuolle tosiaan. Ja tässä keitettiin äsken kahvit ja mä kävin tuossa jo joessa peseytymässä nopeasti ja sain vähän kuivaa päälle. Ja sytyttelin tuossa kamiina. Saadaan pikkuhiljaa lämpöä ja kamoja kuivaksi. Kengät tuossa joen ylityksessä kastu kuitenkin. Tässä on tosiaan autiotupi ja varaustupa kääntänyt toisen päin, eli olin viimeksi kun täällä yövyin, niin tuossa toisella puolella yötä. Ja kiva päästä tällekin puolelle näkemään, minkälaista täällä on. Tässä vähän iltatoimia, ruokaa, lepoa, huoletaan, suunnitellaan huomesta. Huomisesta varmaan sen verran, että lähdetään Jyrkkävaaraa kohti ja pitää löytää jostakin kohtaa sitten paikka, mistä päästään kahlaamaan joen yli. Siellä voi olla runsaasti vettä, mutta eiköhän se onnistu, kun tänäänkin tultiin. No niin, aivan loistavaa. Me saatiin tänne hieno demo. Ruvettiin puhumaan tässä, tuli lisää kavereita tuvalle ja ruvettiin puhumaan teltoista. Ja nähdään vähän nyt uusia telttoja meille, että miten nämä toimii. Sä voit vaikka itse vähän heittää tarinaa. Joo, kerro joo, vähän, kuka oot. Joo, eli Simo Helsingistä. Tuli puhetta tosiaan erilaisista teltoista. Niin tässä on toi Hillen Anaris. Tää nyt laitetaan hyvin demomaisesti tähän, ettei nyt hirveen Ei hifistellä, mutta... Ei hifistellä, että laitetaan vähän sellainen puhetta, että tää on kahden hengen teltta. Painaa 1,3 ja menee noilla vaellussauvoilla pystyy. Tää on niin kuin mun mielestä yksi parhaimmista aidosti kahden hengen teltoista. Ja tästä tää keskustelu taisi lähteekin. Joo. Että mihin mahtuu kaksi tai yksi se koira ainakin. Niinpä. Koira. Meillä on molemmilla yhden hengen teltat, ne on vähän sellaiset naftit, niin olisi just tällaista vähän isompaa kahden hengen telttaa, mikä kuitenkin menisi sellaiseen mukavaan painoon vielä. Tän saa sitten täällä on lisänarrut täällä alla, jos haluaa viritellä. Mutta me ollaan viritelty tää käytännössä tästä vaan näistä päälinaruista ja kovemmalle tuulelle. Niin, kovemmalle tuulelle se on kivempi, se olisi enemmän tukea. Tää on sellainen myös teltta. Se mikä tässä on miinuspuoli mun mielestä tässä teltassa on se, että tää kannattaa opetella kasaamaan. Että tää ei tuu sillain niin kuin että kasaan himassa kertaalleen ja sitten lähden erämaahan. Joo. Että saat sen trimmattua tarpeeksi. Trimmattua, niin se on se vihkeistä. Se on varmaan vähän kaikissa teltoissa aluksi ainakin omasta mielestä. Mä oon joitain telttoja niin kuin ollut sillä lailla, että ne menee silleen heittämällä. Joo. Mut tää oli eka kerta sellainen, että mä olin silleen, että ei helvetti, että on oikeesti pakko harjoitella. Joo. Kivi,
ei nyt tuu kauneinta. Ei oo niin. Ei mainosta Hillelle sitten, että tälleen näitä... Tälleen tää heitetä. Näitä telttoja katsotaan. Joo. Noi reunat jää vähän pullottamaan. Joo joo, ei se haittaa. Mut joo. Siinä. Tuli näppärästi. Sieltä. Se tuli näppärästi. Joo, tässä löytyy. On kunnon absidit. Ja... Joo. Sitten tota... Nää saa pois. Sitten on sisäteltä saakka kokonaan helvetti, että tää käy tarppina myös. Joo joo. Jos tarvii tai vaihtoehtoisesti, sä voit vetää koko, pelkä sisäteltä kokonaan. Että... Joo. Siinä. Se on just aika optimi, koska sitten jos on just joku keväinen retki ja näin, ettei tätä sitten retki sisäteltä. Niin... Sitten kun katsoo tuota sisälle, niin voisin väittää, kun sä puhuit sitä, että koko löytyy. Niin... Tälleen katsottuna, niin menis kaksi noita mun bunkkaa tuonne sisälle. Sä oot jo kastellut tämän jossain. No niin. Mahtuuko? No kyllä tollainenkin ei ole enääkään. Mahtuu jalat pystyyn. Mutta täällähän voi olla näin. Kaksi koiraa menee hyvin. Kaksi koiraa. Täällä oot se rinka ja tota makuupussin. Rinka toiseen kainaloon ja niin. Koiran toiseen kainaloon. Kyllä tän on patjalle ja suorana niin ottaa, mutta ei se nyt paha oo sitten. Ja se on noin jalka, mun mielestä jalat, jos on suorana, niin se on vaikein näistä aina. Joo. Tää on täysin läpijuostava malli, joo. Oh. Ja perhan. Hmm. Sait myyty. Mistä näitä saa? Kaupasta. Huomenta Sarviojalta. Aamu rupeaa aukeamaan kivan sateisena. Ollaan tässä jo vähän aikaa pidelty sadetta, tehty aamupalat pois. Lähdetään pikkuhiljaa kävelemään Jyrkkäkoskelle päin. Siinä pahin sadekuuro vasta tulossa. Ja... Ei me sen tietysti jäädä odottaa, niin me lähdetään pikkuhiljaa kävelemään. Katsotaan sitten matkan varrelta, mitä löydetään. Aika rauhallista mönkkäriuraa vissiin on luvassa. Katsellaan Jyrkkäkosken suunnasta sitten, mistä me löydetään yliminä paikka. Ja... Kahataan tuolla joen ylittä. Vähän tällaiset kotiinpaluu fiilikset rupeaa olemaan jo ja ei tää sadekaan ihan hirveästi inspiroi taas. Mutta kamat on ainakin sen mukaan, että pitäisi pärjätä. Tasaisen tappavaa suorittamista. Katsotaan mitä me löydetään matkalta vielä. Täällä iskee hieman taas vaelluksen realiteetit vastaan. Minkälaista se voi olla myös sadepäivin. Mutta se kuuluu asiaan. Vähän meinaa nää soiset kohdat olla märkiä. Vasta kohti. Näitten jälkeen taas lämmin tupa tuntuu hyvältä. Pikkasen kun saa ravintoa sisään. Taas maistuu.
puimu. Koitetus. Ruoka on nautiskeltu ja sitten olisi kahlaamisen vuoro. Virta on ainakin ihan mukava. Onneksi näissä leveissä kohdissa on yleensä vähän matalempaa, niin pääsee suht hyvin yli. Suunnasta me tultiin ja pitäisi päästä tolle rannalle. Ja tällä näköjään ihan kiitettävästi vesi virtaa. Polveen rautaan. Liukasta. Tästä. Jeps, päästiin tosiaan jyrkkävaaraan asti. Saatiin vähän kamoja vaihdettua ja käytiin tuossa pesulla lammella takana ja lämmitellään tupaa, kuivatellaan kamoja. Vähän tämmönen tylsähköpäivä tänään, perussuorittamista. Käveltiin tuosta Sarvioelta tänne päin joen vartta ja melkein koko päivän sateli vettä. Et onneksi on vesisade jo hellittänyt, niin päästään vielä illalla vähän tekemään tuohon viimeisen illan nuotiota ja kettelemään siinä. Pikku kaakaot vielä ja fiilistymään viimeinen ilta ja huomenna sitten kävellä enää takaisin parkkipaikalle Raja-Jooseppiin ja autolle. Tuvassa ei tosiaan ole ketään muita kuin me ja ihan hetken täällä ilmeisesti on porukkaa ollutkaan paikalla. Tää on tämmönen samanlainen varaus kautta autiotupa mitä muutkin. Ihan mukavan kokoinen kämppä ja kaikki normipalvelut, eli kaasuhellat löytyy ja vesiämpärit ja täällä on sitten laverit takana. Meillä on tässä vesi tulossa ruokailuun varten ja ei kai tässä ilta vähän nautiskelua ja huomenna kotiin päin. Huomenta. Edellään tässä Jyrkkävaaralta justiin. Kello rupesi näyttää 20:06. Viimeinen aamu. Kahdestaan nukuttiin tässä tuvalla. Ei ole muuta elämää näkynyt. Ruvetaan tästä nousemaan ja kokeilemaan aamupalaa.
olisi tosiaan viimeinen päivä. Tästä on joku 15 kilsaa taisi olla autolle suurin piirtein matkaa. Toivottavasti keli on vähän parantunut. Illalla sateli pikkusen vielä vettä, mutta tänään pitäisi olla pilvinen päivä ja vähän kuivempaa. Maasto on tosiaan kyllä varmaan märkää, mutta ei haittaa, kun pääsee kotiin asti vaan. Matkalla on vielä muutamat lätäkön ylitykset ja onneksi on silta perillä, mutta tarkoitus olisi vielä matkalla vähän kokkailla ruokaa. Mutta ruvetaan tästä kokkailemaan ja keräilee kamoja pois. Laihat ei vähän tolla, mutta siltä mennään mitä on. Sillä ensi vielä tämän päivän päästä. Kyllä. Autolle. Tollaista tosiaan ollaan tankkailtu veteen. Elektrolyyttiä ja vähän juomapulloa, niin jaksaa mukavasti. Se on tämäkin kosteuttu. Voi tällä mahdollista. Miten voi olla? Tupa on siistitty. Kello rupeaa olemaan 7:30 aamulla. Jyrkkävaara on nähty. Tää oli kyllä hieno paikka käydä katselemassa maisemat. Tää on monesti ollut semmonen, että on ollut lähellä, mutta Ei ole ikinä tullut tähän asti koukettua, niin oli mukava viettää tässä rauhakseltaan yö ja nauttia maisemista. Kaiken kaikkiaan hieno paikka ja hieno tupa. Sen verran pitää antaa vähän oottia edellisille retkeilijöille. Oli aika ruokottomassa kunnossa. Oli hirveästi roskaa lattialla. Vanhat puutsäkit oli jätetty lattialle. Hella oli pesemättä. Roskaa ja likaa joka paikassa. Putseltiin tossa nyt aikamme kuluksistiin. On taas seuraava mukava tulla. Muistakaa siivota jälkenne, kun tuvissa yöpyttään. Me lähdetään tästä pohjoista kohti Raja Jooseppia ja autoa seuraavaksi. Sade on loppunut, mutta todella märkää. Ja vissi vielä pitää päivän mukaan. Sä tiedätte mukaan tässä päivällä sadella, mutta se enää haittaa, aika kepeä jalka tuntuisi olevan, vaikka joka paikka on särkeä. Lähdetään katsoa, mitä vielä löydetään tuosta matkan varrelta.
tätä suomaisemaakin metsikön lisäksi. Yllättävän kirkasta, vaikka sadettavaa luvattu. Näin vaan päästiin takas Suomujoen varteen. Itselle on nämä Suomujoen maisemat kyllä ollut jotenkin ehdottomasti UKK on parhaimmista. Mä tykkään kulkea näitä reunoja pitkin ja tästä maisemasta, mikä tässä on, tämä kangasmetsä, niin on kyllä upeaa. Kivat tällaiset hiekkaharjut molemmin puolin, saa tuota ylhäältä kulkea ja suht mukavaa maastoa kävellä. Näkee samalla hyvin tämä jokimaisa. Olisi tarkoitus jatkaa tuosta vielä tuon pienen huoman ylitteen ja sitten vaan seurata jokea tonne sen verran, että päästään parkkipaikalle, mutta onpa tässä vielä matkaa. Sieltä rupeaa Suomujoen viimeiset mutkat hahmottumaan ja tuon jälkeen pitäisi ruveta pikkuhiljaa siltarakenteet näkymään. Rupee reissu tulemaan päätöksiin. Saatiin tuossa viimeiset ruuat syötyä, nyt ei ole enää mitään jäljellä. Aika hyvin tuli ruuat laskettua, vaikka aluksi näytti, että sitä on ihan ylimääräistä, vaikka kuinka paljon. Kyllä sitä täällä kuluukin sitten. Näin kun loppumetrejä kävellään, niin hyvä vetää pikku tiivistelmä reissun fiiliksistä. Ja täytyy sanoa, että tämä UKK on itäpuoli oli kyllä ihan hieno kokemus ja sellaista hienoa maastoa, mitä vähän kaipailekin. Ekan päivän mönkkäriura ei nyt aivan parasta antia ollut, mutta oli ihan hyvä extemporea. Idea vetästä sieltä tuntureitten ylitte. Joku oli vieraskirjaan kirjoittanut sinne Kiertämäjärvelle. Ja me ruvettiin katselemaan sitten karttaa siitä ja päätettiin, että tehdään samat. Vähän näytti kyllä epävakalta sää, mutta onneksi oli sen verran kirkasta, että päästiin toteuttaa. Siellä ylhäällä oli komeat maisemat. Tässä rupeaa kaikki olemaan aika loppu. Kameran muistikortti loppuu. Miehet loppuu, ruuat loppuu ja matkakin loppuu pikkuhiljaa. Tosiaan Anterin mukaan sauna oli hieno kokemus sen ensimmäisen toisen päivän jälkeen. Toinen päivä oli aika tiukka rutistus sieltä tuntureitten yli. Siitä oli oikeastaan kiva jatkaa sitten Muoravaarakkaa. Siellä oli oikein hieno tupa. Yleensä kesäisin siellä on niin paljon porukkaa, että ei oikein ole huvittanut sen takia lähteä sinne ihmettelemään, mutta nythän siellä oli mukava rauhallista, hieno kokemus, mutta ehkä kaiken kruunas vielä sitten se auringon paiste, kun lähdettiin nousemaan sinne paratiisikuurun luo ja pirunportin läpi. Se oli ihan vaikuttava kyllä ja ilmat oli mitä parhaimmat meille. Sitten tuli tietysti sen jälkeen taas eilinen päivä vastakohti ja satoi aika hyvin vettä ja kyllä se vetti mielenkiin aika apeeksi. Eipä siinä tosiaan muuten sitten hirveästi nähtävää ollut. Yksi kova kahlaus oli välissä ja vedet oli korkealla, mutta muuten se oli sellaista perustaapertamista. Tämä päivä on sitten aika rauhakseltaan tässä lähdetty mökiltä kävelemään ja saavutaan Raja-Jooseppia kohti. Kaiken kaikkiaan oli musta ihan hieno reissu ja viikko kului nopeasti. Mukavasti, kun oli Mattikin mukana tässä reissulla, niin oli mukava juttu seuraa ja juttu lensi, niin matka oli vähän kevyempää, että huomaa, että kun yksin täällä vaeltelee, niin varsinkin sadepäivinä ja tolleen, niin on sitten jotenkin apeempi mieli, mutta täällä olisi hyvä heittää läppää ja mukava istua sitten iltaa yhdessä, kun kaveri mukana. Mitäs fiiliksiä Matilla? Joo, matka
matka onneksi loppuu pian. Ja aivan tarpeeksi oli UKK-neit syydellä kilometriä. Ja... Satakunta pyöreästi, oliko 98 tai jotain sellaista? 98 aika lailla mitattuna suunnilleen, mutta eihän siinä mitään. Uutta putkea. Katsotaan, mitä keksit. Tässä nyt suunniteltu jo pari päivää seuraavia reissuja. On tässä jo monta hyvää vaihtoehtoa. Käydään nyt suihkus ensin. Niin, no, syödään vähän ja katsotaan sitten taas lisää. Mutta ei mitään. Mä lopettelen videon tähän. Kiitos, jos jaksoit katsoa alusta loppuun asti. Ja pistä ihan rehellistä kommenttia ja palautetta tulemaan, niin eikä osaa kehittää videoa sen perusteella, mikä on tylsää, mikä on hyvä. Mitä lisää, mitä ei. Sillä tavalla tää homma kehittyy. Ei mitään, kiitoksia. Jatketaan seuraavassa videossa. Morjesta. Tuli vielä pikku bonari tossa. Justiin tuin tähän sillalle, niin sillan vierestä menee tommonen pieni kahlaama viereisen joen yli tänne lännen suuntaan. Niin siellä oli melkoinen virta. Ja vesi ulettu kevyesti meikäläisten napaa asti. Mennäs vähän jännittää, päästäänkö yli, mutta noin vaan selvittiin. Auto näkyy jo ja päästään tästä sillalta vielä pois, niin kotimatka alkaa. Eipä ollutkaan niin tylsä päivä tämäkään. Ei mitään, nähdään seuraavalla kertaa.